heipä hei vaan taas. Hei, mä halusin vaan sanoa tosta edellisestä videosta. Eli monikin siitä huomautteli mulle, että mulla oli vähän siinä yksityiskohtia ja faktaa väärin, kun mä puhuin siitä uskonnosta. Joku oli jäänyt auton alle pelaessaan Pokemon Gouta. Hän ei siis ollut kuollutkaan tuijottaessa sitä Jumalan kirjaa. Nyt on sekin fakta sitten suoristettu. Hei, mutta meillä alkaakin olla jo Sossunkaan vähän kiire, nimittäin tänään on vähän spesiaalipäivä. Eli ovi kiinni, ettei möröt pääse sisään. Laukut onkin jo autossa ja sitten mennään. No niin, mulla on tänään tämmönen assistentti täällä. Hänen naamansa ei varmaan tätte näyttää. Minuahan te olette tänne tullut kattelemaan. Oltava ihan rauhassa. Tämän päivän outfitti on käsilaukkuna, ihan toimii perus tämmönen keltainen, sopii hyvin takkia näihin kirkkaisiin väreisiin. Mä en tiedä miten mä siis pysyn näillä, pystyis kuvaa vähän alemmas. No niin, sit mennään. Joo, et me tultiin nyt tyttöjen kanssa tähän piknikille, et mä just vasta tajusin, että siis tää on joku, mikä tää on? Kasvispizza. Siis tää on kasvispizza. Meillä oli täällä tänään tämmöset tastingit käynnissä, että me maisteltiin vähän erilaisia juomia. Kerrotko mitä kävi tämän pussin kanssa? No siis tässä oli 3 litraa valkoviiniä. Se on nyt tyhjä. Se oli erittäin hyvä. Meni jalalle. Meni, nyt ei riitä enää juotavat saatan. Jostain syystä mä en tällä kertaa päässyt vippijonoon. Tämä manager. Anteeksi, mitä sä oot yrittää päästä näihin mun videoihin. Hei, anteeksi, mä oon työtä. Ihan lopeta, ai. No niin, nyt ollaan nyt vihdoin päästy tänne kämpille. Te ette niinku tiedä oikeesti kenet mä tapasin tossa Aules. Pitin prätin. Voinko me tulla oikeesti sulla, että sä oot niin hyvän näköinen? No, en mä oikein tiedä. Mä en siis tiedä minkälaisia saaliita teillä on yleensä. Nyt on ihan siis loistava olo. Tietää milloin lopettaa. Ja mä oon siinä hirveän hyvä. Niin. Me ollaan nyt lähdössä brunssille. Yksi juttu, mitä minä niinku haluan vielä sanoa, että miten tärkeät oikeasti ystävyys on. Mä rakastan mun ystäviä. Että niinku tää sydän tässä. Puhelin pois, Sara, me ollaan myöhässä, ei noit vitu videoita kukaan kato kuitenkaan. No joo, mutta meidän ystävyys on niinku niin täydellistä. Mun täytyy nyt mennä. Siis meillä oli niin ihana brunssi, niin hyvä päivä oikeasti tyttöjen kanssa. Siis mun ystävät, ne tukee mua aina kaikessa. Eiks niin? Täällä ollaan taas. Olipa ihana reissu. Siitä mä haluaisin vielä puhua teidän kanssa, että toivoisin tosi paljon, että te jättäisitte niinku mut rauhaan silloin, kun mä oon mun ystävien seurassa. Se on kuitenkin niinku mun vapaata aikaa, että mä en silloin toivo, että vaan niinku tökkimään korvaa ja nenään. Oho, mä olin oikein jättänyt oven auki. No mut joo, laitetaan valot päälle, niin näkeekin. Sossu jo sinne kerkeskin. Sitten kyllä järjestän erikseen semmosia meet and greetingsejä, missä pystytte tulla juttelemaan ja pyytää nimmareita, et sit... Mikäs toi on? Siis mä oon saanut joltain fanilta postia, kattokaa! Ihana viesti! No mut kiitos, että seuraat mua YouTubessa. Nyt mä siis menen nukkumaan, niin raskaat pari päivää, mut niin onnelliset. Pusi!